Sienikunta koostuu kooltaan, rakenteeltaan ja elintavoiltaan monimuotoisesta eliöryhmästä. Yksi asia kuitenkin yhdistää kaikkia sieniä. Niillä ei ole lehtivihreää, eli ne eivät pysty omavaraiseen ravinnon tuottamiseen, vaan saavat energiansa imeyttämällä muiden organismien valmistamia ravintoaineita. Ne vaativat tietyt ympäristöolot toisaalta kasvaakseen rihmastona, ja toisaalta muodostaakseen maan pinnalle nousevia itiöemiä, eli sieniä. Koska sienet ovat ravintonsa puolesta riippuvaisia muista, on kasvuympäristön laatu niille erityisen tärkeä. Enemmistö niin sanotuista suursienistä on joko karikkeen, puuaineksen tai nurmikon lahottajia, tai puiden kanssa yhteiselämää eläviä mykorritsa, eli juurisieniä. Sinun tehtäväsi on nyt löytää kullekin elinympäristölle tyypilliset sienet. Luonnontilaiset niityt ja kedot ovat viime vuosina suuresti vähentyneet laiduntamisen loppumisen ja siitä seuranneen metsittymisen myötä. Monet ketojen sienet ovatkin nykyään uhanalaisia lajeja. Avoimilla valoisilla niityillä kasvaa pienikokoisia, mutta silmiinpistävän värikkäitä puna- ja kartiovahakkaita. Keltavahveroa päältäpäin muistuttava niittyvahakas on vanhojen sammaloituneiden niittyjen sieni. Ukonsieni on komean kokoinen laidunniittyjen ja hakamaiden laji.
Tämä muistuttaa kaupasta ostettavaa herkkusientä. Onko se yhtä hyvä ruokasieni? Nurmiherkkusieni on erinomainen ruokasieni, mutta sitä ei tule poimia teiden varsilta, koska sillä on taipumus kerätä ympäristön raskasmetalleja. Sieni näyttää keltavahverolta. Onko se? Niittyvahakas on päältäpäin keltavahveron näköinen, mutta lakin alapinnalla on harvat, terävät heltat. Joidenkin sienten tehtävä on lahottaa metsään jäänyttä puuainesta. Muun muassa lahoavat kannot ovat tällaisten lajien kasvupaikkoja. Osa sienistä kasvaa havu, osa lehtipuiden kannoilla. Usein ne kasvavat suurina ryhminä, kuten koivunkantosieni tai kuusilaukka. Talvijuurekas taas viihtyy lahoavien lehtipuiden rungoilla myöhään syksyllä, joskus leudolla säällä jopa talvella. Ja mesisieniä löytää paitsi lahokannoilta, myös elävien puiden rungoilta. Onko kaksivärinen lakki tälle sienelle tyypillinen? Koivunkantosienen kellanruskea lakki on kosteusmuuntuva. Kuivuessaan se vaalenee keskustasta lähtien selvärajaisesti. Reunaosat ovat tummemmat. Sieni näyttää kuusi lahokalta. Onko se? Leppähelokka muistuttaa värinsä ja kasvutapansa perusteella kuusi lahokkaa. Se on kuitenkin kirkkaamman keltainen ja sen itiöt värjäävät heltat ruskeiksi. Voiko tämä sieni kasvaa elävän puun kyljessä? Mesisienet ovat elävien puiden loisia.